talvi Muumilaaksossa. Syvällä korkeiden lumikiosten alla muumitalo nukkui ja uneksi keväästä. Kuten kaikki tietävät, muumit nukkuvat talviunta, vatsa täynnä kuusen neulasia. Suuressa talossa kuului vain hiljaista kuorsausta ja tuhinaa ja salongan seinäkellon rauhallista tikitystä. Talon ulkopuolella lumihiutaleet verhosivat Laakson valkoiseen peittoon. Yhtäkkiä toinen ääni tunkeutui muumiperheen uniin. Hyytävä ääni jostakin kaukaa. Se oli mörkö, joka ulvoi kulkiessaan metsän läpi. Hän oli yhtä hymisen kylmä kuin lumi, joka kimalteli tummia puiden oksilla. Valtava harmaa yksinäisyyden väri. Siellä, missä mörkö kulki, maa tuntui muuttuvan entistäkin kuumemmaksi, sinertäväksi jääksi, jonka yllä leijui talvinen akkusuu.